Luistelusi on silmiä hiveilevän kevyyttä. Onko se enemmän lahjakkuutta vai vietitkö pienempänä kaiken vapaa-aikasi ulkojäällä? No siinä on osittain varmaan lahjakkuutta, mutta kyllä siellä ulkojäällä on tullut oltua pienenä aika paljon. Että kyllä se sielläkin luistelu paranee luistelemalla. Vastaavasti laukauksesi on painava. Lauvoitko klassisesti säleeksi montakin autotallin ovea vai tyylisemmin ihan vain lähimmällä kentällä? No kyllä siellä saattaa jotain lommoja olla talliovessa, mutta kyllä se vaneri ja maali siihen tarvii, että se kehittyy. Pelityylisi on vahvasti hyökkäävä. Onko se tullut aina selkäytimestä vai oletko myös pelannut joskus hyökkäjänä? No olen pelannut hyökkäjänäkin joskus pienempänä, mutta sieltä ne varmaan niin kuin luonnostaan tulee nuo asiat. Kun olit pikkupoika, ketkä olivat esikuviesi? No varmaan toi Petteri Nummelin oli ainakin yksi. Viime kevätkaudella nousit uudelle tasolle, ykkösylivoimaa ja pisteitä alkoi kiihtyvällä tahdilla tulla. Mistä tuo kehitysaskel kumpusi? No ei kai siihen mitään yksittäistä selitystä ole. Ne vaan sattu rupeaa menee sisään. Olit kaksi ensimmäistä peliä pois kaukaloista. Miksi? Oksennustauissa olin tossa ja se on nyt selätetty sitten. Minkälainen joukkue viime kevään finaalisti Tappara on sinun silmin? Varmasti tulee hyvä joukkue vastaan ja hyvin liikkuva ja siellä on taitavia jätkiä ja varmasti pelaavat hyvin joukkueen. Mitä yleisöllä on lupa odottaa tiistaina, kun sinä olet taas jäällä? No jos muutama hyvä pommi saadaan siihen, niin se olisi niin kuin tarkoitus.